Very good morning from Finland, dearest friends. Oikein hyvää aamupäivää kaikille. And very sunny greetings from Finland. Ja oikein ihanaa aurinkoista hetkeä täältä Etelä-Suomesta. Today we are going to have a moment when we celebrate the new cycle, which is beginning. Tänään juhlistamme hetkeä, jolloin uusi sykli alkaa. We can say that this is the moment when we have the equinox moment. It is the moment when the new spiritual year is also starting. Kun on tuo tasaushetki, alkaa myös niin sanottu uusi henkinen vuosi. Now we have 8 years to go until 25. Nyt on enää 8 vuotta aikaa vuoteen 25. And in that sense, these last years, when we have 8 years to go, it is very meaningful for us because this 8 is related to Christ. Tuo 8 on erittäin tärkeä luku, sillä se liittyy Kristukseen. When we think about Aries in Aries common astrology, it is always considered it is very impulsive and rushing sign. Kun ajattelemme arkipäivän astrologiaa, aina oinaasta puhutaan, että se on tämmöinen ryntäävä merkki, hyvin impulsiivinen. Very impulsive with its energy, hyvin impulsiivinen energioissaan. But esoterically, Aries is very important sign, and occultly as well. Esoteerisesti ja okkultisesti oinas on erittäin tärkeä merkki. We can say that, that in humanity we cannot even respond to those real Aries energies. Voimme sanoa, että me emme edes osaa ihmiskunnassa vastata näihin todelliseen oinaan energioihin. In this moment, when we think about the planetary moment, now day and night is everywhere equal length. Kun ajattelemme tätä hetkeä, niin tällä hetkellä yö ja päivä ovat kaikkialla saman suuruiset tai yhtä pitkät. So the meaning of that is that these powers which are pulling to different direction, they are in equal strength. Kun ajattelemme näitä voimia, jotka vetävät eri suuntaan, ne ovat tällä hetkellä ikään kuin saman voimalliset. The opposing sign Libra, which is really the moment when we choose the direction. Again, it is this opposing sign, Aries, has the same idea but in much higher sense. Tuo vastakohtamerkki vaaka, jossa tehdään sitten loppujen lopuksi päätös kumpaanka suuntaan taas mennään, on samalla tavalla oinaassa samankaltainen, mutta hyvin korkeammalla tasolla. This is the moment when the point of mind of God is sent forth a new impulse. Tämä on se hetki, jolloin Jumalan mielessä, Jumalan mielen pisteestä lähtee uusi impulssi eteenpäin. So there is a choice in the very high level to come into the lower world. Erittäin korkealla tasolla on päätös tulla alas maailmoihin. So the result is going to be then in Capricorn in winter solstice when this impulse is coming into birth. Ja tämä impulssi, joka lähtee liikkeelle, tulee esiin kauriin talvipäivän seisauksessa. Then
when the sun God is going to be born. Silloin kun aurinkojumala syntyy, the Christ is born. Kristus syntyy. So we all are participating in that much more higher and much more meaningful occult drama. Every single year this is strengthened. Me jokainen otamme tähän suureen draamaan osaa. Joka ainoa vuosi tämä toistuu. This cosmic drama which is going on here on earth. Tämä on se kosminen draama, joka tapahtuu tällä maan päällä. And all of us, the disciples, we should participate in giving the possibility, helping the humanity to have the birth. Ja meidän oppilainen tulisi auttaa ihmiskuntaa niin, että ihmiskunnassa voisi tuo syntymä tapahtua. Of course, the greatest will be then when the Christ really returns on the physical plane. Tietysti silloin tuo tapahtuma todella on saanut voimansa, kun Kristus todella palaa fyysiselle tasolle. He is already here in etheric planes. Hän on jo täällä eteerisillä tasoilla. But this moment when this real birth is going to happen, we don't know yet because and also Christ is contemplating upon that, and this time of the forerunner which is going to end on 25 that's why so meaningful for all of us, because we are the part of that planning. Ja Kristus itse mietiskelee koko ajan, milloin tuo hetki tulee olemaan, sitä ei ole paljastettu. Ja me jokainen tässä edelläkävijöiden ajassa otamme osaa siihen suunnitelman muodostumiseen. So all of that what we are going to do and all these experiments are going to be gathered. The power that we are now cultivating in disciples is that thing which is going to then tilt the scale. Se voima, minkä me keräämme nyt oppilaissa, tulee olemaan se, joka kallistaa tuon vaakakupin. How ready the humanity is going to be, kuinka valmis ihmiskunta tulee olemaan. That is going to be seen. That's why, dearest friends, we just have to stand. Ja sen tähden, rakkaat ystävät, meidän täytyy vain seistä. This is the time that all of us we are challenged. Tämä on se aika, jolloin meitä kaikkia testataan. This is the time when we all are going to have all kinds of excuse me, all kinds of tests. Tämä on se aika, jolloin meille kaikille tulee erityisiä testejä. And at the moment we see, when we compare that, there has been on 2000 the last, according to the knowledge, the last impulse from Shambhala that is affecting in humanity, because it is bringing this partially destructive energies, how humanity is always responding to shambhalic energies. Vuonna 2000 tietojemme mukaan on ollut viimeinen Shambhalasta tullut impulssi, joka vaikuttaa tällä hetkellä ihmiskunnassa, ja ihmiskunta aina vastaa Shambhalan energioihin ensin tuhoamalla. Eli tuo välillinen tuho tai väliaikainen tuho nyt tapahtuu. Also, this time that we are living, the time of the forerunner, that is the time of a very, very strenuous and deep preparation. Tämä aika, jota me nyt elämme, on todella hyvin tärkeää ja hyvin syvää
valmistautumisen aikaa. This is called the time of the John the Baptist. Tätä aikaa kutsutaan Johannes Kastajan ajaksi. The one who is walking before the Christ, tuo joka kulkee Kristuksen edellä. Now the John the Baptist is group. Nyt tuo Johannes Kastaja on ryhmä. So let us make sure that we are really those John the Baptists. Olkaamme huolellisia ja varmoja siitä, että me todellakin olemme Johannes Kastajia. So in that idea, let us have a few moments of silence and contemplating the idea of John the Baptist. Nyt ennen kuin menemme eteenpäin, muutama hetki mietiskelkäämme tuota Johannes Kastajan ideaa. Now we are living the last moments of Pisces. Nyt elämme viimeisiä hetkiä Kaloja. So when we think about who is the John the Baptist, it is the Pisces. And then Aries is the Christ. Kun ajattelemme Johannes Kastajaa, Johannes Kastaja on kalat ja Kristus on oinas. In this planetary event, the equinox event, this is the real moment when the resurrection is happening. Tässä planetaarisessa hetkessä tämä on se todellinen ylösnousemus, joka tapahtuu. In Pisces we have the death, and in Aries we have the resurrection. So behind the last decade of Pisces there is this great constellation and very meaningful constellation for us. The Cepheus, the king. Ja tuon Kalojen kolmannen dekanaatin takana on tuo erittäin merkittävä konstellaatio Cepheus, kuningas. We end to this crowning idea in Pisces. Me lopetamme tuohon kruunun ideaan Kaloissa. The king is coming. It is emphasized and prophetized in Pisces that the king is coming. King is returning. Kaloissa
profetioidaan, ennustetaan, että kuningas tulee. This is the energy that we should, when we think about the last cycle, we should hook on into that higher impulse in Pisces. Kun ajattelemme syklin loppumista, meidän tulisi päättää tuohon korkeaan ideaan, kuninkaaseen. This king is going to be born in Aries, ja tuo kuningas syntyy Oinaassa. Behind the first decade of Aries there is Cetus, the sea monster. So on that event there is all the counterforce ready to go and ready to swallow everything into darkness. Ensimmäisen dekanaatin takana Oinaassa on Cetus, merihirviö, joka on valmiina ottamaan ja nielaisemaan kaiken pimeyteen. So that's why we are going to give time for this moment when we move from the water into fire. Tässä lähetyksessä annamme aikaa tuolle okkultiselle hetkelle, jossa siirrymme vedestä tuleen. Whatever is your image about Cepheus, the king, mikä tahansa on ideasi, ajatuksesi Cepheuksesta, kuninkaasta. Try to sense the vibrations in this indwelling moment in Pisces, the last decrees in Pisces. Pyri nyt saavuttamaan itsessäsi tila, jossa tunnistat tuon kuninkaan energian. In that sense, it is the occultly, again one of those symbols when the old personality dies. And the king, the spiritual king, is born resurrected. Tämä on taas yksi näistä okkultisista hetkistä, jolloin persona kuolee ja kuningas nousee. Within us, let us tune in to this idea which is before us, the new cycle. Nyt virittäytykäämme itsessämme tuohon ideaan, uuteen sykliin.
The secret of Aries is the secret of beginnings, of cycles, and of emerging opportunity. Oinaan salaisuus on aloitusten salaisuus, syklien aloituksessa ja tulevan mahdollisuuden aloituksessa. At the third initiation, the initiate begins to understand the life of the spirit, or the highest aspect. Kolmannessa vihkimyksessä nyt vihitti alkaa ymmärtämään hengen elämää, taikka korkeinta aspektia. This experience is so high a nature that only those who have passed through it could in any way comprehend anything, I might say. Tämä kokemus on niin korkea luonteeltaan, että vain ne, jotka ovat menneet sen läpi, voivat ymmärtää jotakin siitä, mitä sanon. So in that sense, when we think about this, Aries is bringing such a high energies that to respond to those, we really need to advance on the path. Kuten huomaatte, ne energiat, jotka kulkevat Oinaan kautta, ovat niin korkeita, että meidän täytyy todella edistyä polulla, että ymmärrämme yhtään niistä. The third initiation, when we think about humanity, is really far away. Kun ajattelemme kolmatta vihkimystä ihmiskunnassa, se on hyvin kaukana. But it's good for us to understand that even though in the labors of Hercules, Aries is rushing forth, Hercules is not able to carry forth the responsibilities. He just rushes into things. Herkules ei kykene Oinaan energioita hallitsemaan, hän vaan ryntäilee eteenpäin. That we can see when we think about the fire. Ja tämän me voimme nähdä, kun ajattelemme tulta. Aries is one of the points in the fire triangle. Oinas on yksi tulikolmion kulmista. Those fire signs are Leo and Sagittarius and Aries. Ja nuo merkit ovat leijona, jousimies ja oinas. But in very peculiar sense there is also some kind of a trinity that Aries is forming via Mercury. And this Mercury is something what we have to understand. Through Mercury, Virgo comes into close relation to three constellations, Aries, Gemini and Scorpio. Neitsyt tulee Merkuriuksen kautta läheiseen yhteyteen kolmen konstellaation kanssa, Oinaan, Kaksosten ja Skorpionin. Here again is a triangle of energies of great importance in the life of the Christ child, which Virgo guards and nourishes and hides within herself. Tässä on jälleen erittäin tärkeä energioiden kolmio Kristuslapsen elämässä, jota neitsyt suojelee ja hoitaa ja kätkee sisällään. Through Aries and Scorpio, the Christ life and manifestation is integrated with that of the fourth creative hierarchy. Oinan ja Skorpionin kautta Kristus elämä ja manifestoituminen yhdistyy neljänteen luovaan hierarkiaan. Herein lies a great mystery, which is concerned with the dual manifestation of the Christ principle, both in form and upon its own plane through spiritual manifestation. Tässä piilee suuri mysteeri, joka koskee Kristusprinsiipin kaksinaista manifestaatiota, sekä muodossa että omalla tasollaan, henkisen manifestaation kautta. Let us remember,
even though maybe we do not so much think about that how important Aries is in the life of the Christ. Mietiskelkäämme, vaikka ehkä emme ajattele sitä kovin usein, kuinka tärkeä oinas on Kristus elämässä, Kristuslapsen elämässä. In this moment, the Archangel Gabriel is he Uranus. If we think about the same idea than what Madame Blavatsky put forward, that the Archangel Michael is Saturn in opposing sign, we are celebrating Michael, Archangel Michael, and Saturn is the highest ruler in Libra, and Uranus is the highest ruler in Aries. So is that the impulse from Uranus which is coming forth and bringing this flash energy which is telling about the Christ who is going to be born in Mary's Annunciation. Tuoko Uranus nyt tässä hetkessä sen viestin Marialle Marian ilmestyksessä, jos seuraamme sama idea, mitä Madame Blavatsky pisti eteenpäin vastakohtamerkissä Vaassa, jossa arkenkeli Mikael kuvaa Saturnusta. Saturnus on vaan korkein hallitsija, kun taas Oinaassa Uranus on korkein hallitsija. Onko Gabriel nyt tuo Uranus, joka lähettää impulssin kertoo Marialle, että Kristus on syntymässä? And in that sense, if we think about this idea of the birth, sacred and holy fertilization, I was thinking maybe this means the Christ, which is fertilized in a Virgin Mary, within her, in her inner being. Onko näin, että Mariassa tuo pyhä hedelmöitys tapahtuu hänen sisäisessä olomuodossaan, kun puhutaan neitseellisestä syntymästä? We may contemplate these ideas and we will elaborate the energies of Mercury, which is very important, which is connecting now these signs where the Mercury is ruler. Me voimme ja jatkamme tuota Merkuriuksen roolia tässä myöhemmin, kaikki nämä merkit, jossa Merkurius on hallitsijana. All of these signs, Virgo, Gemini, Virgo and Scorpio and Aries. Kaikissa näissä merkeissä kaksoset, neitsyt, Skorpioni ja Oinas. But before that we will align something which is, we can say, also bringing the danger in Aries. Mutta sitä ennen mietiskelemme jotakin, mikä me voimme sanoa on ikään kuin vaara Oinaassa. The first exoteric ruler is Mars. Ja Oinaan eksoterinen hallitsija on Mars, the god of war. Jumala, joka hallitsee sotaa. But also, he is the leader of the celestial host. Mutta hän on myös taivaallisten sotajoukkojen johtaja. It has very high aspect, but in humanity we are very often responding to that lower aspect when we are just rushing into things. And in that sense we can say, like in the labors of Hercules, that Abderis, the friend of
Hercules is killed because Hercules is not holding his post. So the Cetus monster can eat the good intentions. Tässä on vaarana, että nuo sodan energiat, kun Herkules ei hoida tehtäviään ja hänen ystävänsä Abderis kuolee näiden sotaisten tammojen alle, tuo Cetus meri hirviö syö hyvät aikomukset. So let us contemplate about those energies within us and trying to guard now when we start the last 8 years of the forerunners, which is really related to Christ, that we can control these lower forms and direct them to the higher life in Christ. Pyrkikäämme ajattelemaan, mietiskelemään, että kontrolloimme noita alempia muotoja ja johdamme nyt kohti Kristusta, Kristuselämää.
I come forth, and from the plane of mind I rule. Minä tulen esiin ja mielen tasolta minä hallitsen. This is the key idea in Aries. Tämä on avainajatus Oinassa. So let us start to prepare ourselves to be really ready for these new energies from the Spirit, the new plan which is descending for this coming cycle. Tuo uusi ajatus, suunnitelma, joka laskeutuu tähän uuteen sykliin. These 4 points, these cardinal points, we can think that in principle level they are indicating exactly those cardinal signs. Because these solstices and equinoxes are formed in the signs of the cardinal signs. Nuo kardinaalipisteet, jotka ilmentyvät kardinaalimerkeissä, ne muodostavat tuon kardinaaliristin. The cross of or cardinal cross. Aries is that it starts this whole circle. Oinas aloittaa tuon koko syklin. And it leads into the initiation in Capricorn. Ja se kulkee vihkimykseen, joka suoritetaan Kaurissa. We all are participating every year to this same thing. Me todella jokainen otamme osaa tähän samaan. But how many of us really consciously are able to cultivate that what is sent forth in this moment of spring equinox or Aries equinox? Kuinka moni meistä kykenee vastaanottamaan tämän impulssin ja kuinka moni meistä tietoisesti kulkee tämän vuoden läpi? Tuo, joka lähtee liikkeelle nyt Oinassa. Let us consciously align with our coworkers. Virittäytykäämme nyt tietoisesti kaikkiin valotyöntekijöihin. And if you have any triangles, please align with your triangles. Ja jos sinä olet kolmiotyössä, virittäydy nyt kolmion jäseniisi. Let us salute the great ones. Tervehtikäämme suuria yleviä. As an expression of our group love, let our salutations rise. Ryhmärakkaudessamme kohottakaamme tervehdyksemme. We will salute the great 7 Chohans of the race, the 7 heads of the ashrams. Tervehdimme 7 suurta Chohania, 7 ashramin johtajaa. With whom you have the privilege to establish contact, joihinka sinulla on etuoikeus luoda kontakti.
Let us see the ray ashrams as great centers of energy. Näe säde ashramit suurina energiakeskuksina. As a sphere of radiant magnetic light, säteilevinä magneettisina valonsfääreinä. And all of them receiving light via the Christ. Ja niiden kaikkien vastaanottaen valoa Kristuksen kautta. Emitting the light through their leading heads. Päästäen valoa eteenpäin johtajiensa kautta. Let us salute Master Moria at the center of the first ray ashramic sphere. Tervehdimme mestari Moriaa, joka on ensimmäisen säteen ashramin sfäärissä. Emanating the red light of power, vuodattaen voiman punaista valoa. Let us salute Master Kutumi at the center of the second ray ashram. Tervehtikäämme mestari Kutumia toisen säteen ashramin keskellä. Emanating the indigo light of love, wisdom, vuodattaen indikon sinistä rakkausviisauden sädettä. Let us salute Paul the Venetian at the center of the third ray ashramic sphere. Tervehtikäämme Paul Venetsialaista kolmannen säteen ashramin keskellä. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. Let us salute Master Seraphis Bey at the center of the fourth ray ashramic sphere. Tervehtikäämme Seraphis Beytä, joka on neljännen säteen ashramin keskellä. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen kullankeltaista harmonian
konfliktin kautta valoa. Let us salute Hilarion at the center of the fifth ray ashramic sphere. Tervehtikäämme mestari Hilarionia, joka on viidennen säteen ashramin keskellä. Emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge. Vuodattaen säteilevän oranssia tieteen ja konkreettisen tiedon valoa. Let us salute Master Jesus at the center of the sixth ray ashramic sphere. Tervehtikäämme mestari Jeesusta kuudennen säteen ashramin kentässä. Emanating the holy rose light of idealism and devotion. Vuodattaen pyhää roosaa idealismin ja antaumuksen valoa. Let us salute the unnamed seventh ray Chohan. At the center of the seventh ray ashramic sphere. Tervehtikäämme nimemätöntä seitsemännen säteen Chohania seitsemännen säteen ashramin keskellä. Emanating the radiant violet light of order and magic. Vuodattaen säteilevää violettia magian ja järjestyksen valoa. Let us salute the three great ones, the
Bodhisattva, the Manu and the Mahachohan, forming a triangle of synthesis. Tervehtikäämme kolmea suurta bodhisattvaa, Manua ja Mahachohania, jotka muodostavat synteesin kolmion. Let us salute the Lords of Liberation in Shambhala. Tervehtikäämme vapautuksen herroja Shambhalassa. Expressing liberty, equality and fraternity, jotka ilmentävät vapautta, tasa-arvoa ja veljeyttä. Let us salute the three Buddhas of activity around Sanat Kumara. Tervehtikäämme kolmea aktiivisuuden Buddhaa Sanat Kumaran ympärillä. Sananda, Sanaka and Sanatana. Sananda, Sanaka ja Sanatana. And let us salute Sanat Kumara, our Father, an emanation of our planetary logos. Tervehtikäämme Sanat Kumaraa, isämme, planeettalogoksemme emanaatiota.
consciously gather before him. Tietoisesti astu hänen eteensä. He promised wherever two or more would gather in his name, there he would be. Hän lupasi, että jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensään, siellä hän olisi. Let us gather in his name. Kerääntykäämme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. We move now into the sacred work in his presence. Hänen läsnäolossaan me aloitamme pyhän työn. Now take your notebooks and pen. Ota nyt muistikirjasi ja kynää and reflect the past cycle, the last year, the last spiritual year. Ja nyt mielessäsi mietiskele viime vuotta. Do you remember what were your thoughts? Muistatko, mitkä oli ajatuksesi? What kind of initiatives you put forward? Mitä uusia asioita laitoit liikkeelle? Contemplate that for a moment. Mietiskele tätä hetken aikaa.
We are moving from water to fire. Me liikumme vedestä tuleen. The most occult symbol and symbolism. Kaikista okkultisin symboli ja symboliikka. And prepare yourself for the new. Valmista itsesi uutta varten. Write few words of the synthesis of the last cycle. Muutaman sanan muodossa kirjoita synteesi edellisestä syklistä. Take the seeds from the last year, plant them into your mind. Ota edellisen syklin siemenet ja istuta ne mieleesi. Archangel Gabriel will come in the moment of equinox, will bring the message. Arkienkeli Gabriel tulee tasauksen hetkellä ja tuo viestin. What is that message for you? Mikä on se viesti sinulle? I come forth and from the plane of mind I rule. Minä tulen esiin ja mielen tasolta hallitsen. The coming cycle is supposed to be that we rule from the plane of mind. Uuden syklin tulisi olla sitä, että me hallitsemme mielen tasolta. And we will avoid the Cetus, the sea monster, ja vältämme Seetuksen, merihirviön. The great challenge in Aries to control the lower
suuri haaste oinaassa, jossa hallitaan alempi. There is one great key thing in Pisces, what Christ says. Yksi suurimmista asioista on, mikä tapahtuu kaloissa, minkä Kristus tekee. He gives away his will. Hän antaa tahtonsa pois. Let us open ourselves, our minds to the coming energies of Aries. Avaamme itsemme tuleville oinaan energioille.
us say together, the will of God moves the worlds. The mind of God orders all things towards a divine end. I seek to bring my will into the line with God's will, and to have my mind illumined by the mind of God. Jumalainen tahto maailmoja liikuttaa. Jumalan mieli saattaa kaiken kohti jumalallista päätöstä. Pyrin saattamaan oman tahtoni yhdenmukaiseksi Jumalan tahdon kanssa ja oman mieleni Jumalan mielen valaisemaksi. Let thy will be done. Tapahtukoon sinun tahtosi.
the archangel Gabriel has been delivering his message. Arkienkeli Gabriel on nyt jättänyt viestinsä. We are really supposed to guard this spark within us. Meidän on vartioitava tuota kipinää itsessämme. Whether we got something so that our brain consciousness was realizing it, but within is sent the new impulse. Olimmeko me tietoisia päivätietoisuudessamme, mitä tapahtui, mutta sisäisyydessä uusi impulssi on saanut alkunsa. When you compare these two activities in Aries, this more esoteric and then exoteric, you can realize that they are really totally different. Kun huomioit nämä kaksi erilaista energiaa esoteerisen ja eksoteerisen välillä, ne ovat todella erilaiset. The dynamic and impulsive forth-going energy of Aries is always seen in outer, but in inner there is the sacred process going on. Tuo oinaan impulsiivinen, ulospäin suuntautuva energia tapahtuu ulkoisesti, mutta sisäisyydessä tapahtuu joku toinen pyhä prosessi. Let us try really to meditate during these coming days, that we would be clear what is the plan for us for the coming cycle. Mietiskelkäämme nyt muutamien päivien aikana, että mikä todella on meidän tehtävämme tässä tulevassa syklissä. We have these symbols of egg. Meillä on nyt munan symboleja. In Easter we are giving eggs, and that is the symbolism of the new which is going to be born. Tuo munan symboli on se, että joku uusi on alkamassa, joka annetaan aina pääsiäisenä. So this is the real Easter moment. Tämä on se todellinen pääsiäisen hetki. And when we had here the moment of equinox, we just had beautiful, beautiful sunshine. Now there is a little tiny cloud, but in the moment it was just pouring sun, and sun is exalted in Aries. Kun meillä oli täällä tuo tasauksen hetki, niin aurinko paistoi täydeltä terältä ja aurinko on korotettuna oinaassa. So we have this power of the sun now giving us a lot of energy, spiritual energy. Ja nyt meillä on tässä kuukaudessa auringon energia, joka antaa meille todella voimaa. But also, I was talking in the beginning about Mercury, so still let us complete few very important ideas. Puhuin alussa Merkuriuksesta ja vielä jatketaan tuota samaa ajatusta. When Mercury, the divine messenger, the principle of illusion and the expression of the active higher mind, has performed his mission. Kun Merkurius, jumalallinen sanansaattaja, illuusion ja korkeamman mielen ilmennys, on suorittanut tehtävänsä, and Mercury is the esoteric ruler of Aries. Merkurius on siis oinaan esoterinen hallitsija. And led humanity into the light, ja johdattanut ihmiskunnan valoon. This relates us to Gemini. Tämä johtaa meidät kaksosiin. The Christ child out of the womb of time, ja Kristuslapsi syntynyt ajankohdosta. This relates us with the Virgo. Ja tämä saa meidät mietiskelemään
neitsyttä. And of the flesh into the light of day and of manifestation. Ja tuonut lihaan päivän valoon ja manifestaatioon. And this relates us into Scorpio, ja tämä johtaa meidät Skorpioniin. Then the task of that great center we call humanity will be accomplished. Silloin tuon suuren keskuksen, jota me kutsumme ihmiskunnaksi, sen tehtävä on saatu päätökseen. Master DK says, ponder on this, for the significance of esoteric astrology will emerge more clearly in your minds. Mestari DK sanoo, mietiskele tätä merkitystä esoterisessa astrologiassa. Se vähän kerrassa tulee selkeämmäksi mielessäsi. If you can understand this fourfold activity of Mercury, jos voit ymmärtää tuota nelinäistä Merkuriuksen toimintaa, and the interrelation of these four signs of the zodiac, ja näiden 4 merkin sisäistä yhteyttä, connected as they are with the logoic quaternary. Yhdistettynä, kuten tässä ne ovat, logoiseen nelinäisyyteen. So Mercury is something that we need to ponder on in these 4 signs. Merkurius on se, jota meidän tulee pohdiskella näissä 4 merkissä. Thus it is going to reveal the task of humanity, koska se ilmentää ihmiskunnan haastetta and its accomplishment ja sen täydellistymistä. So we can continue our contemplations and ponder these significances as Master DK was advising us. Me voimme jatkaa pohdiskelua näiden merkityksistä, mitä Mestari DK meitä opasti. And today it is sacred moment, important moment in the life of disciples and initiates, the planetary equinox. Tämä on pyhä päivä kaikille oppilaille ja vihityille, planetaarinen tasauksen hetki. In this moment, the cosmic fire pours out through Aries. Ja tässä hetkessä kosminen tuli säteilee, vuodattuu Oinaasta. These fires are very high and they will affect in humanity in very subtle ways. Nämä ovat korkeita energioita ja ne vaikuttavat ihmiskunnassa hyvin hienojakoisella tasolla. Let yourself be now directed with the energies of Aries. Anna nyt Oinaan energioiden johdatella sinua into the deeper manifestation and work, suurempaan manifestaatioon ja työhön. In humanity, the full moon of Aries is going to be in a few weeks. Nyt ihmiskunnassa
Oinaan täysikuu tulee olemaan muutaman viikon päässä, and that is indicating the Easter that we are celebrating in Christianity. Ja se merkitsee pääsiäistä, jota juhlistamme kristikunnassa. One of those important full moon times, yksi näistä tärkeistä täydenkuun hetkistä. In Christianity we still celebrate in one sense the energies moving from Pisces to Aries. Kristikunnassa vielä juhlistamme tuota muutosta, joka kulkee kaloista Oinaaseen, even though the planetary moment of resurrection has really started, vaikka planetaarinen ylösnousemuksen hetki on jo alkanut. So we can collectively still work for the coming cycle in the sense that we are trying to really catch what God has stored for us for the coming cycle. Ja me voimme näiden päivien aikana vielä keskittäytyä näihin energioihin, mitä Jumala on meidän varallemme varannut. Let us say together, ja sanokaamme yhdessä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. May the holy ones whose pupils we aspire to become show us the light we seek. Give us the strong aid of their compassion and their wisdom. Paljastakoot pyhät, joiden oppilas olen, minulle valon, jota etsin. Olkoon heidän myötätuntonsa ja viisautensa minulle väkevänä tukena. There is a peace that passeth understanding. It abides in the hearts of those who live in the eternal. On olemassa rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Se säilyy heidän sydämissään, jotka ikuisuudessa elävät. There is a power that maketh all things new. It lives and moves in those who know the self as one. On olemassa voima, joka tekee kaiken uudeksi. Se elää ja liikkuu heissä, jotka tietävät itsen yhdeksi. May that peace brood over us, that power uplift us, till we stand where the one initiator is invoked, till we see his star shine forth. Levätköön tuo rauha yllämme, kohottakoon tuo voima meidät, kunnes seisomme siellä, missä ainoa vihkijää kutsutaan,
kunnes näemme hänen tähtensä esiin loistavan. May the peace and blessings of the holy ones pour forth over the worlds. Vuodattukoon pyhien rauha ja siunaus maailmojen ylle. Dearest friends, happy equinox to everybody. Rakkaat ystävät, oikein ihanaa tasauksen aikaa kaikille. Let us give our gratitude. Kiittäkäämme. We give our deepest gratitude for all the blessings and for the gift of life to our Father in heaven, Sanat Kumara, and our Mother, Holy Spirit. Kiitämme kaikista opeista ja elämästämme isämme Sanat Kumaraa ja äitiämme Pyhää Henkeä. We give our gratitude to Christ, to our eldest brother. Kiitämme Kristusta, vanhinta veljäämme. All our inner helpers and angels, kaikkia sisäisiä auttajia ja enkeleitä. The great ones ja suuria yleviä. We give our gratitude to everybody who was present and our co-workers, the network of light. Me kiitämme kaikkia, jotka olivat läsnä. Valotyöntekijöitä ja valon verkostoa. And may our gratitude pour through us into the lower worlds. Let it give hope and support. Antakoon se toivoa ja tukea. May the strong energies from Aries descend through us and direct humanity to its real spiritual purpose. Ja johtakoon nämä energiat ihmiskunnan todelliseen tarkoituksen luo. Thank you for everybody and have a wonderful equinox day. Kiitoksia kaikille, oikein hienoa tasauspäivää. Also this coming Easter ja myöskin tulevaa pääsiäistä.
We will meet again in our Ask project on Wednesday. Me tapaamme jälleen meidän Ask-projektissamme keskiviikkona. It's going to be the 5 a.m. GMT time. Se tulee olemaan kello 7 aamulla. But in half an hour we will continue with the group of Blue Rose Sisterhood. Mutta puolen tunnin päästä jatkamme Sinisen ruusun sisarten kanssa. So if anyone of you wish to be with us, you are most welcome. We just leave this broadcast going on. You will hear half an hour music. Nyt seuraavan puolen tunnin aikana kuulette musiikkia. Me jatkamme Sinisen ruusun ryhmän kanssa 13.30. Mutta jos joku teistä haluaa vielä olla mukanamme, olette tervetulleita. But those who are now leaving us, we thank you all and say namaste. Mutta kaikki te, jotka nyt jätätte meidät, sanomme kiitoksia ja namaste. We will meet with the Blue Rose Sisterhood in half an hour, 11:30 GMT. Ja tapaamme siis Sinisten ruusujen ryhmän kanssa kello 13.30. Namaste.